Sanoisin myös. Niin, mä annan Sinä. Eikö vaan? Pötteri ruveta. Mä voisin tehdä näin, muuten voi. Ei ole muuten mun idea sitten. Saa revetä. Älä oo Petteri edessä. Kameran Yeah, it's in the bag. Sorry. Much kebab. Pikku se on myös. Hyvin jäsen. Suuseksi tai oraaliseksi on seksuaalisen kanssakäymisen muoto, jossa vähintään toinen partnereista käyttää kieltä uudelleen tai suun limakalvo toisen sukupuolielimen nuolemalla tai suutelemalla. Seksi on osa seksuaalista kanssakäymistä ja mikä usein myös osa esileikkiä. Seksitaudit voivat tarttua myös suuseksin välityksellä, joten varmuuden vuoksi voi suojautua halutessaan. Naisille on kehitetty suuseksi ja varten on muita kumisia suojaksi. Miehet voivat käyttää halutessaan kondomia. Masturbointi on omien sukupuolien hyväilyä ja koskettelua seksuaalisen mielihyvän saamiseksi useimmiten orgasmiin asti. Masturbointiin liittyy myös seksivälineiden käyttö ja muiden kuin sukupuolien stimulointi. Kiitoksia. Omakohtaista kokemusta. Tämä